Joo. Eli tein tämän videon sen takia, että ihmisiä varmaan ihmetyttää, miksi mun videot on hävinnyt ja ei ole uusia näkynyt, niin ei tarvitse kaikille erikseen selittää. Eli ehkä kannattaa aloittaa tuosta, miksi lopetin videoiden teon. Eli sen jälkeen lopetin, kun haastattelin Nils Sturvallsia pakkoruotsista. Sitten videosta sain semmoisen kuvan, että pakkoruotsi olisi jotenkin elämää suurempi asia mulle. Ja näin tuli hirveä someraivoja ja tosi suosittu. Enkä halua profiloitua erityisesti minkään pakkoruotsin vastustajana, mieluummin maahanmuuton. Mutta siinä kävi näin. Mitä tulee itse pakkoruotsiin, niin en missään nimessä ole siitä mielipidettä niin kuin muuttanut. Että voin kysyä vaikka pakkoruotsin kannattajilta, että miksi EK sitä vastustaa pakkoruotsia, jos on hyvä juttu. Ja sitten kommenttina niihin Sampo Terhon, se on koonnut niitä kumottuja perusteita. Voi laittaa ne tähän yhteen kommenttiin. Sen alle voi kyllä kommentoida siitä pakkoruotsista. Sitten siinä oli myös ajatus siinä, että jos näistä aiheista ja tällä tavalla tekee videoita kuin minä ja kirjoittelee, niin kyllä se on ihan tosi asia, että se saa tietynlaisen maineen, mutta kyllähän tässä on kyllä minusta on alkanut tuntua tämä rasismi, hössytys niin puuselmaiselta, että ei vittu pysty pitämään niinku turpaani kiinni. Että otan vaikka nyt esimerkin tuossa, kun juttelin jonkun toimittajan kanssa pitkän keskustelun. Ja hän kertoi, että hänen mielestään rasismia on, jos puhuu tietyn kansanryhmän alhaisesta älykkyydestä ja väkivaltaisesta uskonnosta. Kun se on rasismia, niin se ei niin kuin sitten siitä uskalleta keskustella, että se on se ongelma. Hän ei keskustele ollenkaan eikä näe näitä syitä, miksi muslimit eivät sopeudu länsimaihin, niin siinä niin kuin kierretään niitä todellisia syitä kuin kissa kuumaa puuroa. Niin onhan tämä nyt puusilmästä, jos niin kuin tässä älykkyyseroista, eli tieteessä tulee lopputulos jonkun lemmikeistä, niin sitä ei saa sanoa, eli se on rasismia, niin kyllähän tämä niin kuin kyllä tämä on niin puusilmästä, että en pysty olemaan hiljaa, vaikka kuka sanoisi mitä. Niin ja mulla on muutama noista, mitä poistin sen koko kanavan, mutta muutama video jäi jäljelle ja mä laitan ne jossain vaiheessa sitten uudestaan, mutta suurin osa kyllä sitten poistui. Niin ehkä sitten tuosta vielä, että miksi haluan myös aloittaa uudestaan, niin on se, että tuntuu, että on paljon asiaa maahanmuuttoon liittyen lähinnä mitä kerrottavaa. Näin, ja nyt on esimerkiksi tuossa no muun TV-jäpäksi Lokka sanoo sitä, ja se on joku Ikari Us Natalius, sen suvakki tubettaja, niin mä kommentoin sen jonkun videon ihan asiallisen kommentin, näin paljon vaivaa siihen ja se piilotti silleen mun kommentit, että muut ei näe kuin minä. Niin meneehän se siinäkin niin kuin väärin ja sitten no kyllä mä nyt teen tästä sen tulkinnan, kun se on asiallinen kommentti. Se haluaa piilottaa sen, että se ei pysty vastaan ja tekee johtopäätöksen, että mulla on tähänkin asiaan ihan niin kuin sanottavaa. Joo, ehkä tässä on nyt kaikki tästä aiheesta ja kiitoksia seurasta ja moi moi!